Vähän on vilpakkaa täällä näin etelässä. Tumman näköisiä pilviä. Joo. Siihen sopii tämmönen veriappelsiini. Vähän orankea. Joo. Eli Battery Burst. Joo. Ilmeisesti ei ole mikään limited edition, että on kaupoissa sen ajan kuin on kaupoissa. Mm. Huomattiin ja päätettiin maistaa. Joo. Ei ole kyllä kumminkaan mikään veria. No sä tykkäät vähän enemmän. Kyllä mä joskus. Mut mä en kauheasti välitä. 32 mg on kofeiinia ja sokeria on makeutusaineena 10,9 grammaa taisi olla se. Joo, 10,9 on... Näkyykö siitä mitään? Ei se oikein näy. Noin. Voi pausittaa ja pistää kurkata, jos kiinnostaa. Joo. Nyt se tärkein, eli avataan ja maistetaan. Tää on joku roskakin. Tähän. Pahvimuki. Lasit oli tiskissä. Joo. Ihan sen väristä kuin punaista oletti olevan. Joo. Ja tuli ihan tähän asti semmoinen jaffahaju. Jaffahaju. Mä voin ottaa sen työlläkin. Joo, aika pehmeä. Ei kauhean happaan. Ja ei kauhean energiajuoma. Ei maistu energiajuoma. On tämä vähän semmoinen kirpakko. On siinä semmoinen sivumaku, mikä on. Jälkimakuna tulee se semmonen appelsiinin kuori maku, mistä mä en välitä. Semmonen aavistuksen karvas siis. Joo. Mutta otakko tuon tölkin, niin minä sitten maistan kans vielä toisen satsin. Ihan punaista on. Mä en tiedä, näkyykö tuolla, jos pistät tuonne välihuomautuksena, näkyykö? Joo, siellä on noita... kaikki vesimittareita. Niin, on joku kokous siellä. Joo. Sukukokous. Mm. 2,5-3/5 rokotan sokerista. 3,5/5. Juon joskus ehkä vahingossa toistekin, mutta ei välttämättä, en himoitse tätä. Joo. Ja nyt tälleen toisen kulauksen juoneena, niin voi olla, että tölkki jopa vähän tökkisikin. Mm. No se vielä nähdään. Se on vähän semmonen... En mä tiedä. On parempiakin appelsiinimakuja maistanut. Esimerkiksi se on se Kultin kissa appelsiini. Se on aika hyvä. Se on tavallinen appelsiini. Se on tavallinen appelsiini. Ei vai mandariini peräti. Mandariini. Niin, jos on sillä. Mä joo tykkään mandariinista ja fantasta. Tämä on veriappelsiini. Se on vähän eri. Joo. Kyllä se veriappelsiini limppaakin välillä. Joskus joo. Mutta 3,5/5. Ihan jepa. Ei mikään vippu. Mm. Tämmöstä täältä. Ja nyt alkaa sataa, tulee ihan pisaroita naamaan, että mennään sisälle. Sisälle. Moi moi! Moi moi!